No niin, moro moro. Moro. Urbex Arttu ja Hytönen. Lähdetään kuvaamaan tällaista melkoista. Olisiko tää ollut hevostila tai navetta? Ihan sairaan iso ja paljon kaikkea vanhaa. Ei muuta kuin lähdetään. Tässä on meiltä navetta. Rakennus ja sitten meillä olisi tuolla pari taloa tuossa lähellä. Ja sitten on vielä toinenkin navetta. Ja sitten oli, mikä se yksi rakennus, missä käytiin? Se oli semmoinen kuivaamo. Tää on ihan sikamakee silleen, että täällä on tosi vanhaa kaikkea tavaraa. Vähän valoa. Ja nämä hevosjutut viittaisi, että tää on oikeastaan pelkkä hevostila ollut. Hieno tommonen tynnyri. Ja tossakin on joku tommonen. Joku tietää. Vähän nopeampi video tehdä, kun tosiaan meillä on niin hirveästi paikkoja. Me ollaan täällä, mitäs lääniä tää nyt olikaan? Onko se Varsinais-Suomea? Varsinais-Suomea, joo. Tää on aika hazardis kunnossa jo tää rakennus. Että tostakin näkyy jo tää katto on painunut ja keskeltä on vähän romahtanut. Mut kyllä siellä on vielä paljon näkemistä. Tämmösiä vanhoja koneita. Mulla ei ole mitään hajua, mitä nää on. En silleen näistä maatalousjutuista juuri, tai en oikein tiedä mitään, mutta tosi kiinnostunut mä näistä on kumminkin. Et, kun ootte varmaan huomannut, että lähinnä näitä kuvailin. Jees, mikäs lokero tässä on? Ahaa, tässä olisi huussi. Lonely Urbanex mainittu. Onko mitään julisteita? Ei ole. Monestihan näissä on kaikkia vanhoja julisteita. Siinä on. Vanha kastrollin purkki. Ja lisää puutavaraa hirveästi. Joo, tosiaan tästä keskeltä on romahtanut. Noita hevoskärryjä on tosi monta. Tonnekin on alle jäänyt ja yksi on vielä ehjänä tuossa sivulla. Mikä se on? Hienoja AIV-pulloja niissä häkkyröissä. Älä viitti. Et. Monta. Ihan törkeä. Oliks tossa? Tossa on vähän supikakkaa. Supikakka. Oho! Sit on hirveästi. Pääsitkö tosta välistä? Ja sit mä katsoin, että onks tässä joku amppari vai onks noin kärpäset tossa kakas?
Voi olla, että on siinä kakassa. Täällä on näitä kulmaa. Nyt hitsi, kun noit kärpäsi jo. Mitäs sanotte? Näitte ei... Kerran puhuttiin tuossa kaverin kanssa just... Tai Ytösen kanssa justiinsa vissiin taisi olla, että näitä ei ole vielä tullut vastaan, mutta nyt tuli sitten aika monta. Vautsi. Sillä on muuten hieno tynnyri. Mitäs tänne alle on jäänyt? Tänne on no, AIV-pullo. Oho. Hyi, kun haisee pahalle. Siis ne pullojahan on ihan miljoona. Ja raktorirenkaat. Täällä on raktorikin ollut täällä tilalla jossain vaiheessa. Joo, mutta tota, nyt mä menen. Haisee vähän pahalla. Sori nopeasti. Kun... Aika tuoreitakin oli. Joo. Kun eka tos käveltiin tää läpi, niin... Ei huomattu niitä, eikä tässä silleen, tästä kun läpi käveltiin, niin haissukkaan, mutta tossa nyt. Mutta hieno bongaus oli. Oli. Siis, juhu. Niin kuin tostakin näkee, että kaikki tollaset hienot jutut on kyllä jäänyt tänne. Tässä on tää romahtanut kulma. Tästä päästään. Täällä on ilmeisesti ollut joku, olisiko asunto tai opetusluokka sitten. Koska täällä on pulpetteja, tuossa vähän ajan päästä näette, niin ajateltiin, että voisi olla semmoista. Ja nuo ikkunat on tosi hienot. Ja ulkopuolella oli myös komeat koristelut niissä. Näytetään tää uunin luukku. PMV. Ja sit näitä, mitä sä epäilit, että nää olisi ollut nää? En tiedä, olisiko noita rysä. Niin, niitä oli tuo ylisilläkin sitten. No sitten on katiska. Ja sitten kakluuuni. Siinä on vähän koristeet kyllä. Oh. Siellä... Kuivaamos, missä me käytiin, niin siellä oli ihan uskomattoman kokoinen sauna. Mutta mä en tiedä, että mennäänkö mennä uudestaan. Sinne oli tosi hankala päästä. Mutta mä voin vaikka katsoa, jos mä tämän videon loppuun laittaisin muutaman kuvan sieltä. Se oli aika mahtavan kokoinen. Tadaa, ja jatketaan tätä. Mennään tänne. Avetaan puolelle, tai mitä tää onkaan. Kattokaapa siinäkin, mikä... Hienot hevoskärryt. Näitä tunneleitahan täällä näkyy. Tässä on ensimmäinen tämmönen pulpetti. Siellä näkyy melkoinen onkala. Onneksi niitä ei ole näkynyt tässä nyt. Eiköhän ne aistinut, että tänne tultiin. Mä näytän tästä yli sen. Niin, oliko siellä kaapis mitään? Ytönen. Kasken apteekki Turki ja sitten on jotain valkoista. Jauhetta. Ai jaa.
Tämmönen. Tää on toisiksi iso navetta rakennus, missä mä oon koskaan käynyt kuvailemassa. Siinä on lisää kärryjä. Ja tuolla alhaalla me äsken oltiin, siellä on noin, ei se tarkenna sinne, mutta siellä oli ne AIV-pullot. Ei mitään, tossa oli vielä se yksi huone ja sit lähdetään ulos ja mä vähän ulkoa näytän vielä ja sit mä pistän kiinni nauhoituksen ja kävellään siihen toisiin rakennuksiin. Tommonen hyllykkä, siinä on varmaan niitä hevostarvikkeita säilytetty sitten. Tässäkin on tämmönen masina, mistä mulla ei ole mitään hajua, että mikä tää on. Joo. Se oli? Tämä. Se taisi olla se. Joutuu mennä aika hiljaa. Ei mennä valo riittää, niin se ei tarkenna sitten. Siinä on joku vuosilukukin. Ja tuossa oven pielessä mä näen jonkun kanssa mielenkiintoisen. Täällä on varmaan hevosten nimet. Joo, katsotaas. Näytän tämän, mikä tää on. Kertokaa tostakin, että mikä toi voisi olla. Ollaan jatkos viisaampi taas. Joo, siellä on Taru ollut ja Lotta. Tossa on jotain mielenkiintoista. En tiedä mikä toi on. Nyt tarkentaa. Joo. Siinä on kans jotkut länget. Oliko siellä mitään? Ei vissi. Mä näytän ne pullot tosta vielä ja sit käydään ulkona ottaa. Ton kaapin mä unohdin teille näyttää. On muuten tässäkin, eipä siinä ei ole enää ovi, mutta tääkin näytti hienolta vanhalta lipastolta. Tykkään tästä väristä. Jees, nyt mennään pihalle. Eikä astu tuon nauloihin. No nyt tarkentaa paljon nopeammin, kun saa valoa. Joo, tonne pitkälle se jatku, sieltä aloitettiin. Ei mitään. Mä pistän kiinni ja lähdetään kävelemään seuraavalle kohteelle. Moro! Moro!